koska saapuu Raikki tänne? Se saapuu tänään. Ei ole totta, tänään tulee Raikki paikalle. Ei tässä ole mitään järkeä. Eikä aikaakaan, niin siinähän Raikki seisoo. Moikka. No mie soison tässä. Soisot. Joo, ei mitään. Tänään muuten vähän... Mitä pitää tseipotella? Toukkuu täällä niin. Ollaan kumalassa. Missä kuussa vietetään uuden vuoden aaton aattoa? Aatossa. Kato, siinä on kasleri. Eilen murinoitsin ja leikkasin. Tai leikkasin ja sitten murinoitsin. Haistapa, onko hyvä tuoksu? Väh. Pistä. Oh, rillataan. Täällä on mennyt ovi kiinni näköjään. Miksi pitää olla auki? Mä en niin kuin ajateltu. No, miksiköhän se pitäisi olla auki? Ai niin kuin. Tulee se haisu. Haisu? Se on, joo, jos se olisi hajusta pelkästään kiinni. Tämä savuhan ei sinänsä haittaa mitään. Wow. Väh, pistä. Tämänkin on laittu kiinni. Mut otetaan me kaljaa. Täällä on äsken tilattu muuten paukkuja SR Pyrolta, Gratialta. Ja sitten kebabitilaukseen. Joo. Ja voisin kyllä juoda yhden seilämän tosta. Onko tämmönen sen ekstaasi niin hyvä? Oh, mutta jos mä saisin päättää, niin tuo Equilibrium. Ai tää? Ei, vaan toi Equilibrium. Ai tää? No tää oli pahan makuinen. Ai jaa, no ota sitten hyvä makuinen. Saanko meidän tänne juoda? Siitä vaan. Onpa näköinen etenkin. No ei se mitään, moi. Moi. Meinasit alkaa tupakalla. Meinasin. Porvari on ostanut pikkusikareita, tuntuuko nyt isolta olla? Joo. Vähän kingi. Mä oon kingi. Jos sä oot kingi, niin sieltä on mitään muuta kuin vänkingi. Pelkkä vänking. Meen vänkaille. Pelkkä housu. Joo, ei se mitään. Rike on aina luhen tommonen. Yes. Siitä se lähtee. Siitä lähtee Cryopop Ambient Double Neipa. Tää on 8-pinnanen mahtava tämmönen. No se, aika vaffa. Tässä on muuten humalaa tähän laitettu. On humalainen. Mutta aletaan grillaille. Ja tässähän on meillä niin grillatessa on tärkeä tietysti se, että on tää kalja. On aika... Grillauskalja. Joo, grillauskalja. Kato, on muuten nätti. Oh. Oh, onks tää naipa? Oi. Ja sit se, että... Tää on tapla naipa. Niin, grillin pitää olla tarpeeksi kuuma. Ja täällä on kasleri, joka on kuuman grillin ystävä. Ai että mikä pirinä. Tässä onkin nyt sellainen setti sitten maustetta päällä, että ei ole tosikaan. Siinä on vähän korianterista lähtien kaikkea. Ai joo. Noin. Siinä on kaikelle vähän kaikkea. Joo, oh, heitetään vähän kantta päälle hulmuamaan. Ja sitten aletaan hauduttelee. Oh. Ai että mikä koriander. Settiä. Ja se, että grillaus onnistuu täysmittaisesti, niin pitää juoda oltsikkaa. Hampere oltsikkaa. No niin, hyvä on. Kasslermöykky on jantumas. Täällä on muuten hyvää tavaraa. Ja täällä on vielä Rikelle muutama kyrsä ottaa vähän tässä pientä pintasta. Ja siellä on perunat on keitettynä juuri tässä. On mukava rapsakkaa. Hyvää. Ai huolaa hyvin. Hyhyh, mikä makusta. Suolaton kakkaperuna. Tässä on kaljaa, tuolla on Rike. Moi. Ja täällä on live. Onko tää aito live? Tää on aito live. Täällä on kuivattu velli iso munansa kanssa näköjään. Ää? Siis tuolla. Aha, väsy tuli. Monelta on herännyt aamulla. 8. Oho, ja monelta on käynyt yöllä nukkumaan. Puolelta niin noin suuri. Niin ei oikein uni tuu, kun vähän on se äijä. Nyt minä haluan Rike tiedustella sinulta, onko tämä video, mitä nyt kaikki katsojat katsovat, meikäläisen Riken kännivideoblogi osa määrittelemätön vaiko eikö ole? Ja Rike vastaa kysymykseen, miten? On se. Hyvä. Osa määrittelemätön. No, mikä sulla on tällä hetkellä maistelussa täällä? No kaikki varmaan, Jonnet ei varmastikaan muista, mutta vähän vanhemmat ihmiset muistaa semmoisen Anna Hanskin biisi, missä laulettiin kotiviinistä se. Tein sulle kotiviinin mansikon. Mutta älä laula enempää, ettei me teostun. Ai niin joo. Heti tarttuu YouTube tollaseen. Tarttuuko oikein? No kyllä se lähtee. Menikö niin nuotilleen, että ne pongaa sen? Mutta tässä on tässä ei ole Label Vitos Blended Scotch Whisky ensinkään. Vaan tässä on
Käytetään nyt tästä herrasmiehestä nimitystä Sepi. Sepi? Sepi 62. Sepi 62. Valkealasta paikka ja nimi muutettu. On halunnut meidän livestriimiä tuottaa, siis kapteeni Suuleuvan livestriimiä. Ei kun siis meidän videolle, tai siis ei meidän videolle, vaan kapteeni Suuleuvan videolle. Olipa nyt vaikeasti sanoa. Pitäisikö vielä sanoa jotenkin? Niin haluaa tuottaa meille kotiviinin maisteltavaksi, ja mä oon tästä jo ensireaktion kyllä ottanut, mutta täytyy nyt vielä varmistaa tää reaktio. Ihan hetki. Tässä on siis ilmeisesti erilaisia herukoita. Tää on raikas, pirskahteleva, viipyilevä. Ne löydät se tanniinisuutta laitoon. Vähän tanniinisuutta. Vähän heppatallin kulmaa. Tallin kulmilla? Tallin kulmilla. No okei, nyt sä oot päässyt kotiviinin makuun, niin oisko sun nyt heittää kauan kaivattua runoa kotiviinistä? Kotiviini. Sä kesäyössä hehkut. Kotiviini. Ei nyt pätki. Katkase. Olis toi siis osa runoa vai ei? En mä tiedä. Nyt ootas. No okei, ootetaan. Sillä aikaa voidaan tästä nautiskella Jack Daniels Coke. Oliko se kotiviini vai pelkkä riimi? Oliko se kotiviini vai gin tonikkiini? No se varmaan oli just se. Ei, nyt tulee B-luokan video. Yleensä tulee A-luokan video, nyt tulee B-luokan. Kuka nämä videot on luokitellut? Minä. Miksi tuossa sun kameras muuten C ja O on paljon himmeämmällä tuossa läpässä? No kaikki me tiedetään, että 2022 vuoden loppu suorallakin tässä, niin on maailman stabiliteetti vähän kärsinyt. Ja nyt on kuitenkin raikki tullut tänne ja raikki saa voimaa. Nähtävästi. Siis voimaa ei tarkoita nyt Butterground, mutta viinistä. Mutta tässä ollaan mietitty, että mikä se maailman meno on. Ja eilen, nyt on vuorokausi just äsken vaihtunut, mutta eilisen puolella oli Vladimirin syntymäpäivät. Niin olkoon jo siellä, kukaan ei varmaan onnitellut vanhaa kyrkyä. Mutta olisiko sun runoa Butlerista heittää? Ihan joku nopea. Butleri on kylp. Se oli kova runo. Oli. Mutta nyt jos ajatellaan näin, että se on sitten itse Raik 1985, ja se olisi pikkusikari ja viini työn alla, niin mitä se siinä tapauksessa tekisit? Laittaisin tuon pikkusikarin tuohon elegantisti. Ja ottaisin tästä, kato, tälleen. Tää ote on tärkeä, kato. Täältä tulee, niinku vähän niinku... Mihin laittaisit samalla tavalla? En kerro nyt tähän lasten vähän. VGN. Oh. On se. Nyt jos sun pitäisi tässä kohtaa pyrkiä heittää sellainen jonkunnäköinen story kotiviinistä, niin minkälainen se olisi? Kotiviini on parhaimmista parhaillaan, jos sen osaa. Kotiviini. Sä parhaimmat kännit mulle oot tuonut. Kotiviini. Mitä sä oot mulle suonut? Kotiviini. Sä oot mulle ystävä parhain. Kotiviini. Miksi lähdin niin varhain? Kotiviini. Ja askel on harhain. Askel harhainen on korjan yössä. Korjan yössä? Mun ei aikaisempia kokemuksia kotiviini. Aha, all right. Mutta entä se runo, milloin se alkaa? Se oli jo. Oliko se jo? Oli. Kotiviini. Mun piti laittaa se mustavalkoisuus ja musiikki taustalle. Ei se jäi kotiviini. Hei, aloitetaan runo. 3, 2, 1, nyt. Moi. Kotiviini. Sen teet sun mansikoista vain. Ei mitään paskaa. Voi. Ois antaa tulla, toi oli just hyvä. Antaa vielä kerran, nyt tulee Rekin kotivaini, Reino. Kotiviini.
Sä teit sun mansikoista. Otetaan vielä kerran. No niin, tästä lähtee. Vielä kerran pojat. Toisen poskelle kanssa. Saata. Ryhdistäytyy. No niin, tästä lähtee. Olen mies. Olen mies ja teen rudo kotiviinistä. Kotiviini. Tein sut mansikoista vain. Kotiviini. Rakkaus rinnassain. Kotiviini. Kotiviini, sä kännin toit. Kotiviini, sä mulle nautinnon soi. Kotiviini, sä olit ystäväni lämmin. Kotiviini, olet parhaimmista parhain. Kotiviini. Kiitos. Tuo oli oikein hyvä. Jes, taputukset, aplodit itselle. No en tiedä mikä myrsky tuli, äsken myrsky repi puita, mutta taivas ei salamoinut, kun on yö ja syksy. Ja syksyllä on niin vähän ollut salamia taivaalla, että niitä on enemmän leivän päällä. Mut Rike on täällä päällä, känni päällä vai allapään? Mä murroin just. Murroit se? Mä murroin murrun alla. Murrun alla? En minä oo sun päällä ollut. Tai siis, en minä muista enää tätä asiaa. Okei, mut pitäisikö sun lähteä nyt kaljalla? Ehkä vähän. Miten siellä lähtisit kommentaatioimaan tätä, että sä joot sen koko pullon nyt tyhjäksi tässä? Että ihan jees. Maistuu ilmeisesti vaini sulle. Väh, pistä. Pitäisikö meidän lähteä neikkumaan? Lähetään neikkumaan. Saanko meidän Rike, kun sä oot kuitenkin mun parhait kavereet, tai siis no sinne päin, niin toivottavasti sulla on hyvä yö. Saat totta kai. Ai ihana, soranana, sulosävel. Eihän siinä mitään, rilli katos ja mykkärama ja oho, väärä nappi. Hiljene, on muuten hauska tämmönen sininen veilou. Mutta Raikki, kävitsee pissillä äsken. Väh. Ota. No niin, nyt se tulee. Ei. Mä otan tuolla. Minkä? Eli ei maailman. No, se ei varmaan yöllä niitä tarvitset kovin. No, mutta jos joku naissiinne mun posessionista, niin ne menee murtautuu mun pyörään. No, se on kyllä ikävä. Kattokaa tuolla komeasti. Täytyy sanoa, että mie en oo. Itse en oo Bemar-henkilöitä, mutta kato näitä muotoja. Kato tuota väriä, kato tuota peilin asentoa. Se peilin asento oli vähän homo. No vähän oli, mutta se puhuttelee sinua. No, vähän, pistä. Tän sataa muuten vettä stikkaas, näkee vedä snedistä. Moi. No, eipä olis uskonut. Kello on nyt minuutti yli 3. Tai se voi olla myös 16 minuuttia, niin 3, että se on vähän niin kuin miten nyt ottaa. No, nukkumaan sitä pitäisi mennä. Miten se Raikin tilanne mahtaa olla? Tämä on taas tämmönen aika perinteinen, voisiko sanoa. Katsotaan sitten toipuun tuohon. Tässä vaikka tuohon. Joo, ei saatu Raikin herätystä. Se oli herännyt jo sangen varhain. Sitä ei ole ensinkään täällä. Ei se mitään. Se on vissiin suutahtanut, kun ei näy mestaria. Tänne on jäänyt sen kaljat ja sipsipussi näköjään. Ei se mitään. Mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on näköjään eilen on vähän... Täällä on muuten törpötelty. No ei olisi uskonut. Tänään valmistetaankin tämmöstä hyvää raikasta aamupalaa, sillä siinä on Raikki. Moi. Raikki ei ollutkaan suuttunut ja poistunut paikalta, vaan missä sä kävit? Alkossa. Ja mikäs tää tuote on? Barra. Oak Bay Dark Rum. Ja mitäs siitä sitten tulee?
rommikola. Eli miksi sä sanoisit sitä? Rommikola. Ja nyt suosittelisin sellaisen aika ankaraa varovaisuuteen, sillä siinä on mun legendaarin Jack Cola lasi, että se jos turmeltuu, niin... Ota, se toisaalta uskon minulle noin sun auralasitkin, eikä... No mut ne on tällaiset rappiolasit kuitenkin. Ne on aika rare. Niinhän tää menny edes päälle tää laite. Joo. Täällä on ihan saatana jäätä. Onko se vieläkin Jayssä? No. Saa niinku suoraa rommikolan jäillä on The Rocks. Niin, eli kivillä. Niin. Mitäs tuota ruokaa me muuten tästä? Oi, nyt on pakko vielä haistella. No on se. Haisee ihan lohelle. Haistapa tuot lasista. Se on ihan eri hajunen siitä lasista kuin sieltä pullosta. On muuten aika terävä tuoksu siinä. Hyi vittu, miksi tää haisee taas lohelle? Siis tämmönen taustus, että kapteeni suunleuvan lasit haisee aina lohelle. Ne on jo niin kauan kuin minä muistan, niin ne on haissut lohelle. No muistahana. Muistahana. Mutta ehkä tossa niinku huomaa, että tää ei oo ehkä ihan mitään priima rommia, kun toi jotenkin haist niinku viinaselle. Niin. Tiedätkö? Mutta tää on Lignelet piispanen kuitenkin. Ei nyt tee liköörejä paljon. Tee liköör. Onks sul tästä nyt mitä ämpeet heittää? Mut hyvä on. Eli tästä se lähtee. Kyllä se tästä. Se on tää jännä homma, että lokakuu jo. Kyllä se alkaa hiipimään puoli väliä, onks nyt 8. päivä, niin... Vielä on näin paljon miesten lehtiä poissa ja Rike on täällä teepaijas. Joo, minä olen vaihtamassa, kun minä laitan tuon mun uuden. Tästä tulee vähän niinku toi mun tuota toi. Onko se tässä? Tämä. Oh. Niin, tästä tulee vähintään yhtä legendaarien huppari tästä mustasta. Oh. Mutta toi on vähän huono, kun eikö tuossa jo vetskari, että se ei aukee edes? Oh. Täh. On. Ei oo siis. Niin, no, koska toi on hyvä, kun aina sitten kun humalan tila nousi, niin tosta vetskari rupeaa sen aukeamaan. Mitäs siellä on välissä? No saatana, mä jotenkin survannut mun lippiksen tänne. Onks toi sun lippis? Toi on byrokratialippis. On se nyt muku. Munku. Munku, kun mie. Munku, kun mie. Se sai. Rike on saanut. Se on minä tässä. Hei, kenen videotain alkaa tolleen? Mut nyt silti kokkaillaan. Täällä on Einestä. Onpa lämmin täällä huoneessa. Onpa mukava. Mie laitoin takan tulille. Siellä on tollasia itsestään syttyviä klabeja, mutta ne onneksi syttyy vaan tuolla. Täällä on hei, ai että, nuggetteita. Oi. Juu. Hei, nää on Ranskan perunat. Onks toi jotenkin uudistunut toi bussi takavuosista? On se. Eli back year. Niin. Hei, täällä on tuota... Se on nuggetti. Se alkaa olla aika hyvä mallis. Henki meinas ottaa tosta löysät pois ja siinä on... Mikäs siitä tulee nyt? Pyhaste sume. Onko se tuplaipa? No se on tuplaipa. DDH tuplaipa. Joo. Ai että, Juhis Mäkinenkin varmaan tykkäisi. Juhis Mäkinen olisi ihan mehuissaan tästä mehustelusta. Kato mikä väri mehatsu. Eikö se on muuten aika tämmönen... Onko sulla tästä ennakkokäsitys, siis jo tän jo juonut tämmöisen tai useita? Mä oon tallennas joskus istunut terden ja hörsinyt tota siellä. Siinä on tiikeri. Joo, ja tuoksuu ne myöskin. Mä annapas nyt reittaus tästä. Paljon tässä on prosenttia? 5/5. Varmaan joku 80. Eiköhän ne 8 pinta juu tätä. On se. Ei se mitään. Vitsi tääkö? No se viileni. Mut hei, se toinen. Se on sitten tossa pöydällä ollut. Se on sit lämmin. Se täällä on kuitenkin... Tosi joo. Paljon täällä on muuten lämmin? Mm, toista. No ei täällä kuin 12. No ehtiihän se vähän viilentyy. Mut ei pakkaseen nyt taita laittaa. Tuo jääkaappi taitaa riittää. Mut sulla on rommia vielä aika paljon tähellä ja... Lupaat sen mulle tästä yhtään jaakkiskolaa. Totta kai. Tos mulla on pieni koli, on kyllä kellarit varmaan. Koliseeks ne? On muuten pirun hyvä toi sume. Oh. Onko? No. Kyllä se on hyvä. Ei kai siinä muuta kuin aleta kuin nautiskelemaan elämästä. Nautitaan elämästä. Moi. Moi. Raikkihan on kova äijä. Se on nyt päässyt viimein savukkeista eroon. Siirtynyt nyt tähän pikku sikariportaaseen. Vähän niin kuin tämmöiset pikkujohtajat. Ne luulee olevansa jotakin. Paitsi Rike tietää olevansa jotakin. No miltä tää nyt maistuu? Tämä nautinta. Tämä on erinomainen suoritus. Se on suoritus. Alkaako sulla käymään päähän jotain törpättele? Ei.
hirveemmin. Onko se hyvä? Ihan hyvä. Paljon maksaa yksi tommonen kappale? Oliko se jotain 69 senttiä? Mitä tää on? 69 senttiä. Onko toi joka sentin arvoinen? Oh. Ehdottomasti. Mutta älkää aloittako. Tupakointi on tosi hölmöä. Entäs pikkusikaroin? No, nikotiinituotteiden käyttäminen on tosi hölmöä. Ihan sama mitä polttaa. Poltat sen helposti päreet. Joo. Suutu jo. Moi. No, morjes Raikki. Moi. Oliko siinä kaikki? Tultu täällä kivenkovien kysymysten äärellä ja Raikki on kohta haastattelus. Ja kysymys on ihan rommikolasta. Ja täällä on näköjään on rommikola työn alla. Se tossa, mitäs siitä on? Pari tuntia sit. Kolmatta tuntia täältä alla, kun sä avasit rommi. Maistuu sulle rommikola? Vähän. No voitko kuvailla sanoin, että onko se niinku missä tilanteessa pullo? Että siellä on vielä tavaraa on reilusti. No, täällä on nyt 3 tuntia vedetty tämmönen siivu, mutta tämähän on ihan semmoinen kevyt siivu periaatteessa. No eihän se, et oo yhtään kaljaa ottaa siinä välissä kuitenkaan. Pari. Keskikenttärä. Keppana. Sillä lailla. Maistuuko sulla? Vähän. Ei sulla ois mitään runoa heittää rommikolan nauttimisesta. Rommikola. Saat mulle monet nautinnot suonut. Rommikola. Saat monet kännit mulle tuonut. Rommikola, kesäs yössä sä hehkuit. Rommikola, sun vuoksi mä oon joskus painunut pehkuihin. Rommikola, sun taika on koskematon. Rommikola, kossuvissu on sun rinnalla ihan paskaa. Rommikola. Kiitos vaan kuubalaisille, rommikola, ja myös jenkeille, rommikola. Aatelisten juomaa, rommikola. Jos ette sitä ymmärrä, niin te ette ymmärrä. Rommikola aina mun sydämessä. Moi. No se oli huikki. Mitä sieltä alkoi tulla? Olisiko tänään jotain muita runoja myöhemmin luvassa? Grillikatoksessa ei nyt paljon juhlita, kun se on niin kylmä, mutta sen sijaan täällä ollaan Myggyr-majas. Ja me aina juhlitaan välillä täällä. Rike otti kaljan ja näköjään teki rammikalan siinä samalla. Mikä tää on tää sun kahden käden taktiikka? Juhlan nimi on juhla. Tää oli vähän liian mieto. Laitetaan tuosta noin. Aina voi juhlia. Ja otapa nyt samaan aikaan niistä molemmin. Kippistelet se keskenäs. Olis nyt sopiva vaffa. Ai sulla taas leuka vuotaa tai huuli tai joku. Haisehän kynslakalle. Mitäs meillä on tänne tänään tapahtunut? Eihän tää totta, täällä grilli kärisee. Mukava. Topo, mori. On grillitopo. Hei, MP Grillitopo. Tää on Grillitopo tribuutti. Oh, heitä reikä MP Grillitoposta. Se on kovin, kovin. Se on muuten kovin karju. Kato mitä mukavaa tollaista. Aika rohkeeta. Onko rohkeeta settiä? Oh. Vähän muuten kärvähti myös. Nää on niinku juhannusströmsöissä. Nyt on rohkeeta, hei. Tohon pien kole kylkeen, niin kylä lähtee. No per. MP Topo. Paras. On se topo näin. Hei, tilakkaa kaikki grillaamistopo. Kato, me grilliin meni, mutta edes se särki se heilu. Mut toi irtos tänään, kun siihen tippui joku päälle. Oho. Grilli Rike morjesta. Moro. Monemmel Rike juo kalja. Ykösä. Kui? Sille. Näyt. Mikäs kalja tää on? Karhu, rajatultu verä. Meneekö tää parralle? Väh. Kui väh? Väh piste. Miten sä lähtisit arvostelemaan tätä otsikan kuohaa? Onko siinä tämmönen hyvä vaahto vai mikä toi on tuo?
otsikan kuoha on 666. Joo, no otettaisiko sitten pieni? No siitä se sitten tosiaan ura erkenee. Ota nyt sellainen lähtölaskenta. 5, 4, 3, 2, 1. Ei mennyt parralle ollenkaan. Se oli AP. Tosi upea suoritus. Vähän meni parralle. Vähän. Mitä parralle tapahtui? Pahde ja parran on tulossa. No mitä Rike? Mitä? Äijäl hulmua pikkusikari Kuusankosken yössä. Minkälainen runo siitä saatat aikaa? Pikkusikari hulmusi Kuusankosken yössä. Oli. Oliko? Sikari työssä. Sikari yössä palat. En voi mitenkään sua halaa. Sikari on niin pyllyst. Mä kyllä hyllyn. Hyllyn kun se on pylly. Pylly on hylly. Hylly on pylly. Moi. En mä keksin. Johan siinä oli keksintöä kerrakseen. Yks se? Se oli mun päivä. Aurinkokas se menet päästä. Titi. Oliks se titityy? Tää on tutorial. Näin juot karhun oikein. Näin sinun pitää. Oho, no selvä. Riko vielä auralasin sun hienon perintölasin. Näin sinun pitäisi tehdä kotona. Upeat villasukat tuolla taustalla. Oh. Oh. Onko sun Rike huomeen hirveä villasukka aamulla? Oh. No se meni hienosti lattialla. Laitetaan bonusta vähän tänne. No sulla on jäänyt tähelle edelliset sinne. Miten paljon näistä muista mahtaa löytyy? Ei, mutta se oli oikeasti ainutlaatuinen hetki ihmiskunnassa. Se oli ainut. Mites tuo Oakheart? Menisikö sinne sekaan? Ei mene. Mut se on ihan totta, nyysimestari Kaskassan on sanonut, että lattian arvo nousi, mutta ei se tainnut kyllä mennä lattialle, se meni tuon pöydälle lähinnä. Ja jos se olisi mennyt tonne alas, niin se olisi mennyt matolle. Eli maton arvo nousi. Mutta, siis mikä tää videon pointti nyt oli? Niin siis videon pointti oli se, että minä näytän miten juodaan karhuu. Siinä pohditaan ensinnäkin, että laitetaan tää tukka. Mintti ja takakeno. Näin. Vähän tuolle. Noin. Ja sitten ei kai siinä muuta auta kuin satana ääntä kohti. Mutta tää on tämmönen, tää ei ole mikään kisasuositus, tää on tämmönen niinku höntsäilysuositus, kato. Ja vähän piti mennä parralla. Vähän parralla vaan nousee, kato. Ei tässä ole mitään järkeä. Me ollaan Raikin kanssa täällä. Ei ole yhtään juovuksissa. Kello on piru vieköön 2 yöllä. Ja yhtään juovuksissa olla. Mistä se johtuu? Täällä on törpötelty. Täällä on yritelty törpötellä. Kalia on mennyt jonniin verran. Kola on mennyt, rommikola on mennyt. Kaikki on mennyt. Mutta mikä siinä on, ettei se käy päähän, hä? Tuolla on kasvanut. On ammattilainen viinajuodissa. Nyt lähdetään nukkumaan.
Nyt lähdetään. Kerro Rike, mitä tuolla on? Siellä on norjalainen hassilaks. No siltä se näyttääkin. Hei vaan, siinä on sun aamupalajuomat. Onko hörsitin rapula poistu? Onko rapula? No, ei nyt mikään hirveä. Vähän semmoinen nuutunuolo. Mut sä jät sen tää pullon viinaa. Niinpä. Mennätkö tänään lähteä bemarille himaa? Ja vähän jos se käynnistyy. Ai niin, siinä onpa hieno keli. Mietin, jos se käynnistyy ja se pääsee Suomeen töihin, kun se on tossa edes. Meinaatko, että en pääsis tuolta, kun pistää vähän kassua, niin bemarille menee tuonne naapurin pihalle tosta. Niin mitä olit kysymässä? Niin, että onko hieno keli pihalla? On. Tällään keli houkuttelis kyllä melkein kaljotteluun. Pitäisikö ottaa kaljaa? Joo, perustetaan terassi tuonne nurmikolle. Se on hyvä idea. Tää oli nyt tämmönen setti. Oli hyvät tilaukset. Niin. Ja miten tuo kebbe tänään on? Ei lähe. Ei nyt tänään. Ei oo kebbe. Mutta ei oo kebbe. Katsotaan seuraavaksi. Juu. Kebbe. Koska se on? Ensi kerralla jo. Ensi kerralla. Okei, okay, moi. Moi.